Moikka kaikki, se olisi Crazy Brawl uuden GD-videon parissa. Mennään vaikka tänne featureihin. Koetetaanko Telegrab Infinitum? Telegrab Infinitum, okei. Se on eka mappi. Okei, tää alkaa tällä. Okei, tää on siis eka kerta kun mä pelaan tätä mappia. Okei, menee ihan hyvin. Okei, nyt alkaa baali. Okei. Tossa oli orbi, olisi pitänyt painaa, en tajunnut. Okei, uusi yritys. Okei. Okei, no koitetaan vielä. Okei. Tää on ihan kiva mappi. Ehkä 4,5. Kautta 5. Olisiko tullut temppi? En mä tiedä. Vähän lagaa. Okei. Okei. Ei, mä en toinut tässä. No. Toinen attemppi kumminkin. Okei, nyt koitetaan päästä 65%. Okei. Mä en siis itse tykkää hirveästi tästä. Mä en tiedä mikä tän. Onks tää joku robotti? On varmaan. Mä en itse tykkää tän ominaisuudesta. Kun pitää painaa pohjaa sen aikaa, kun haluat hyppää. Tai mitä mä selitän? Okei. Näin. Okei. Mä siis pelaan Fortia, GDtä, joskus Minee ja sit Bravlia totta kai. Niin, mä en toivonyt painaa taaskaan. Okei, miten toi pieni hyppy riitti? Mä en kattonut kuinka pitkä tämä mappi oli. Tää oli varmaan normaali. Tää on varmaan sit long kans, koska tää on aika pitkä. Tää baali on yllättävän helppo. Okei, näin, joo. Okei. Menee ihan hyvin. Okei, eli noihin saa osua. Okei, joo. Veivi. Mä oon ihan hyvä veivissä itse asiassa. Olisiko 4 attemppi? Eikö, onks tää jo 5 attemppi?
Okei.